Me emme tiedä, kuka esimerkiksi Turun tuomiokirkon on suunnitellut. Vanhoihin aikoihin, kun kirkon arkkitehdeillä ei ollut tapana kirjoittaa nimeään ylös mihinkään, ja jos piirustuksia ylipäätään oli, niin niitä ei tavattu säilyttää rakentamisen jälkeen. Toisaalta me tiedämme mahdollisesti, kuka esimerkiksi Taivassalon kirkon on rakennuttanut. Mutta samalla me emme tiedä, kuka hän oli. Arkkitehtuurissa tai ylipäätään taiteessa tekijän mainitseminen tai signeeraus on suhteellisen uusi asia. Perinteisesti, kun teos on ollut valmis tai suunniteltu, taiteilija on saanut palkkionsa, työ on jäänyt tilaajan haltuun ja tekijän nimi unohdettu. Eihän esimerkiksi kuninkaallisen muotokuvassa sen maalari merkittävä asia ole. Taiteilijat itse alkoivat signeerata teoksiaan suuressa mittakaavassa 1400-luvun lopulta lähtien levittääkseen omaa mainettaan eteenpäin. Arkkitehtuurissa tämä ongelma on monta muuta taiteenlajia merkittävämpi, ja arkkitehdin on vaikeampi lisätä nimikirjaimiaan rakennusten seiniin. Arkkitehdin sijaan kirkkojen ja muiden rakennusten työtä ohjanneet rakennusmestarit saattivat kerätä mainetta aikansa rakennusmarkkinoilla. Taitava rakennusmestari ei edes välttämättä tarvinnut arkkitehtiä työn suunnitteluun, vaan he suunnittelivat ja johtivat rakennusten työmaita itse, joskus jopa useampaan samaan aikaan. Suomessa nämä kirkonrakentaja-tittelin saaneet rakennusmestarit usein erikoistuvat puukirkkoihin, sillä ne ovat huomattavasti halvempia ja nopeampia rakentaa kivisiin kirkkoihin verrattuna. Mutta kuka rakensi Taivassalon kirkon? 1430-luvulla Suomeen saapui harmaakivikirkkoihin erikoistunut rakennusmestari. Kotoisin hän oli, tai ainakin noppinsa saanut, Saksasta, ja hän saikin työkseen Pernean kirkon rakennuttamisen vanhan puisen kirkon tilalle. Hän piirsi kirkoille suunnitelmat osittain vanhemman Turun hiippakunnallissuunnittelun mallin pohjalta pernealaisten makuun ja kukkaroon sopivaksi, ja hän käytti niissä myös omiaan Suomessa harvinaisempia rakennusmalleja. Työn jälki luultavasti myös miellytti asiasta päättäviä, sillä rakennusmestari sai myös rakentaa Pyhtään, Sipoon, Haminan Maarian ja Vantaan Pyhän Laurin kirkot. Hänen suurin työnsä oli kuitenkin myöhemmin tärkein asemaan noussut Porvoon tuomiokirkko. Pernean kirkko oli kuitenkin hänen ensimmäisiä töitään Suomessa, joten siksi tätä nimettömäksi jäänyttä kirkonrakentajaa kutsutaan Pernean mestariksi. Nämä edellä mainitut kirkot on tunnistettu Pernean mestarin aikaansaannoksiksi niiden samankaltaisten ulkonäköjen ja rakennustyylin vuoksi. Taivassalon kirkko myös muistuttaa näitä, ja siksi Pernean mestaria on arvattu myös tämän kirkon rakennuttajaksi. Kirkko kuitenkin eroaa Pernean mestarin muista töistä tarpeeksi, että on mahdollista, että Taivassalon kirkon on rakennuttaa Pernean mestarin tyyliä kopioinut rakentaja, tai mahdollisesti Pernean mestarin oppipoika. Toisaalta voimme olla täysin väärässä, jolloin Taivassalon kirkon suunnittelija jää historian arvoitukseksi. Tämä on valitettavan yleinen kohtalo niin monelle hyvälle taiteilijalle historian saatossa. Komea kirkko siitä huolimatta.